Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tämä Kurskin sotahyökkäys, jonka Ukraina teki, niin kaikesta päättäen se on onnistunut olemaan suuri yllätys venäläisille. Tämä Venäjän armeijan komentaja, niin kaikkien tietojen mukaan, mitä me olemme saaneet venäläisten sotablokkarienkin lähteistä ja muusta tiedustelutiedosta, niin tämä Venäjän armeijan komentaja, Gerasimos, niin hän sai tiedon jopa 2 viikkoa ennen, että Ukrainalla on joukko keskitystä suorittamassa siellä Kurskin alueella tai merkkejä siitä, mutta että hän olisi vetänyt itse asiassa niitä suojajoukkoja merkittävästi pois ja samoin sen alueen komentajallekin sanonut, että ei pidä uskoa disinformaatiota, koska siis nyt Ukrainan alueella Venäjä haluaa nyt edetä, ovat edenneet jonkun verran ja painetta halusivat lisätä ja he arvelivat, että se ilmeisesti on Ukrainan armeijan johdon tämmöinen harhautus, jotta venäläiset saadaan pois sieltä, missä he nyt ovat hitaasti edenneet. Ja kun ovat saavuttamassa siis parempia asemia. Nyt tämä Ukrainan yllätys oli se, että kun tähän mennessä sinne on käytetty vain näitä venäläisiä vapaaehtoisia sotilaita, jotka taistelevat Venäjän nykyistä hallintoa vastaan. Eli ne on ollut pieniä joukkoja, jotka sinne on menneet. Mutta nyt sitten siellä on myöskin ukrainalaisia sotilaita, tarkkaa määrää emme tiedä, mutta siis aika huomattava. Ja tilanne oli se, että siellä oli nämä miinakentät, niin nyt ukrainalaiset oli tarkkaan harkinnut, miten he pääsevät niiden miinakenttien yli. Ja näin he pääsivät 2 miinakentästä läpi ja saattoivat jatkaa sitten sitä hyökkäystä. Ja se yllätti venäläiset ja kaiken käsityksen mukaan siellä on hyvin paljon varusmiehiä, joita siis sodassa edes saisi käyttää. Niinhän Venäjän Putinkin on ilmassa, että varusmiehiä ei käytetä. Mutta joka tapauksessa vastus on ollut heikko. Ja Ukraina on pysäytetty ilmeisesti lännessä. Pohjoisessa he jonkun verran jatkavat, mutta myöskin idässä eivät ole edenneet enää niin merkittävästi. Mutta tämä tilanne on Venäjän kannalta todella nolo, ja se vaikuttaa ihan venäläisten, kun heitä on haastateltu, nimettömänä tietysti, niin kuitenkin siihen, että turvallisuuden tunteeseen, ja siihen, että kun on sanottu, että se on tämä raja varmistettu sotilaiden toimesta, ja että siellä on miinotteet ja muut, että ei ole mitään hätää, ettei nämä ukrainalaiset merkittävästi pääse sinne rajan yli. Tämä on toisen maailmansodan jälkeen ensimmäinen kerta, kun joku toisen valtion sotajoukot hyökkää Venäjälle. Siis nyt ollaan Venäjän maan perällä. Ja tilanne on sikäli hankala, että Putin sitten laittoi parhaan luottomiehensäkin sinne sitten tätä hommaa hoitamaan. Eli toisen on sinne nyt ollaan siirtämässä joukkoja. Mutta kysymys on juuri siitä, että kuinka paljon sinne joukkoja siirretään. Näiden huhujen ja tietojen mukaan sinne on siirretty siis myöskin varusmiehiä. Tai se on tehty niin, että yhtäkkiä heidän varusmiespalveluksensa muutetaankin pysyväksi palvelukseksi. Joka tapauksessa Venäjällä on nyt hätä saada tuo hyökkäys pysähtymään koko rintamalta ja koko sillä alueella, koska Venäjän on ilmoittanut jo monta kertaa, että se on pysäytetty ja silloin se ei ollut vielä pysäytetty. Ja Ukrainalla on tämmöisiä pieniä iskuryhmiä, jotka ovat olleet jo hyvinkin syvällä siellä Venäjän maaperällä. Eli ilmeisesti tässä on tarkoitus saada Venäjän joukkoja sidottua sinne alueelle, eli heikennettyä Venäjän sitä hyökkäystä, joka on ollut menossa, jossa Ukraina on ollut tosi kovilla. Uhkarohkeata tässä on, että sinne laitettiin valiojoukkoja, ja jos ne onnistutaan piirittämään, vangitsemaan tai tappamaan,
Se heikentää oleellisesti Ukrainan puolustuskykyä. Mutta jos tätä perustellaan siis sillä, että tässä ollaan niin kuin rauhan neuvotteluja, rauhan suunnitelmia tekemässä ilmeisesti tuota talvea varten, koska Ukrainalla on niin suuret tappiot siellä infrassa, että se ei ole enää siedittävää kansalle, jos tämä tilanne jatkuu. Eli 30% on enää jäljellä infrasta, jos se siitäkin suurempi osa saadaan tuhottua, niin tilanne on tosi hankala. Eli tässä niin kun pyritään iskemään sitten, että voidaan ehkä vaihtokaupassa käyttää tätä aluetta. Ukraina ilmoitti, että se ei ole pysyvästi miehittämässä tätä aluetta, vaan tietyn aikaa. Eli kaikki tämä viittaa siihen, että kulisseissa ollaan käyty jo pitkään rauhanneuvotteluja. Ja siihen viittaa se, että kun Trumpilla on ollut koko ajan suunnitelma, niin ilmeisesti Zelenski luottaa enemmän siihen, että Trumpin suunnitelmaan, että jos hänestä tulee presidentti, niin saadaan paremmat neuvotteluehdot Venäjän kanssa. Ja nyt kuitenkin jotain pitää tehdä ennen sitä, että saadaan tämä Venäjän paine pienennettyä. Ja nythän on siis mahdollista, että nämä ukrainalaiset tietyt joukot pääsivät hyvinkin syvälle iskemään, niin kuin Zelenski sanoi, että kysymys on siitä, että kun sieltä alueelta on koko ajan tulitettu, ammuttu ojuksia ja muuta Ukrainan alueelle, niin nämä saataisiin eliminoitua. Se on sitten oma juttunsa. Ja toisekseen Ukraina on nyt jonkun verran saanut niitä pitkän kantaman ohjuksia, niin siinäkin on kysymys myöskin maalien paikantamisesta tai selvittämisestä, että mihin kannattaisi sitten tarkemmin iskeä, koska osahan näistä Venäjän ohjusmuista on pyrkii olemaan piilossa, vaikka läntinen tiedustelu pyrkii ne määrittelemään, niin kaikkia ei varmastikaan saada selville. Joka tapauksessa niin tämä on aika mielenkiintoinen vaihe ja kuulemma Putin on tosi vihainen ja ärsyntynyt ja venäläiset ovat pääosin hämmentyneitä, koska ei pitänyt olla mitenkään mahdollista, että tämä sota tulisi Venäjän maan perälle. Siis kysymyshän oli vain erikoisoperaatiosta, heille markkinoitiin siellä lähes tulkoon siellä Itä-Ukrainassa, joka tapauksessa Ukrainassa jotain tämmöistä natsijoukkojen tai muiden eliminoimista. Mutta nyt sitten se ongelma on se, että monilla on sukulaisia ja tietoa Ukrainasta, että siellä nyt kyllä kovin vähän on näitä natsijoukkoja. Ja joka tapauksessa alkaa olla semmoista vähän sotaväsymystä venäläisilläkin, koska he haluaisivat toki rakentaa yhteiskuntaa jotain muuta kuin sotatilassa. Eli Putinilla on nyt siis semmoinen paikka, että toisaalta hänen pitää nyt näyttää, että hän saa sen hallintaansa, sen Kurskin tilanteen, mutta toisaalta sitten hän ei voi tehdä niin, että se hyökkäys siellä muilla rintamilla pysähtyisi kokonaan, koska silloin tulee sekä sotilaille turhauttava tilanne, että sitä on vaikea peittää kansalta, koska nämä sotablokkarit, vaikka siitä seuraa iso rangaistus, monia kymmeniä vuosia helposti tai pitkä vankeusrangaistus, jos levittää tietoa, joka on epäedullista Venäjän armeijalle, mutta kuitenkin sotablokkarit kertovat asioita ja sitä kautta sitä tietoa myöskin leviää. Eli tässä ollaan aika mielenkiintoisessa vaiheessa ja seurataan nyt sitten, mitä siinä tilanteessa oikein tapahtuu. Eli pysähtyykö Venäjän hyökkäys muilla rintamilla, jos se joutuu keskittämään Kurskiin? Ja jos ei se keskitytä Kurskiin, jatkuuko se muu rintamatoiminta niin kuin ennenkin? Mutta että kuinka pitkälle Ukrainan joukot sitten pystyvät etenemään? Siinähän on se vaara, että jos ne etenee liian pitkälle, niin ne voidaan saartaa ja motittaa. Niin kuin vähän Suomessa toisessa maailmansodassahan tämä suomalaiset keksi tämän motittamisen.
Mutta tämmöisessä tilanteessa nyt ollaan. Ja ystävät, tilatkaa kanava, kun ei edes maksa mitään, kommentoikaa. Yläpeukkoa voi näyttää ja levittäkää tätäkin videota. Kiitos oikein paljon. Hei hei!